Hei, nimeni on Maarit Jakobson ja olen kristillisdemokraattien ehdokkaana kunnallisvaaleissa Muuramessa. Miksi minut tulisi valita? No, sanon lyhyesti, minulla on kokemusta, näkemystä ja koulutusta. Olen toiminut lähes 20 vuotta luottamustoimissa erilaisissa tehtävissä kunnassa, lautakunnissa ja valtuustossa ja olen ollut avioerosovittelijana ja uskottuna miehenä ja kuntayhtymän valtuustossa ja monessa muussa luottamustehtävässä. Ja olen halukas toimimaan kuntalaisten parhaaksi. Mielestäni on tärkeää, että kuntalainen voi vaikuttaa ja siksi haluankin, että nämä vaikuttamismahdollisuudet tulisivat lisääntyä tulevaisuuden kunnassa. Pidän tärkeänä vanhusten hyvää hoitoa ja saattohoitoa ja kotiin tehtävän hoidon laatua. Olen koulutukseltani sairaanhoitaja, psykiatrinen sairaanhoitaja ja olen myös koulutukseltani työnohjaaja ja silloinhoitoterapeutti. Olen terveydenhuollon maisteri ja toiminut opettajana toistakymmentä vuotta. Näkemystä minulla on paljon, koska olen asunut Muuramessa yli 30 vuotta. Olen toiminut asukasyhdistyksen puheenjohtajana 20 vuotta Verkkoniemessä ja nähnyt sen yhteisöllisyyden arvon, mitä sitä kautta voi saada asuinympäristö. Olen myös mielelläni vapaaehtoistyössä ja mielestäni koulutukseen meidän tulee satsata runsaasti. Koulutus on tärkeä, peruskoulu, varhaiskasvatus ja myös ammatillinen koulutus sen jälkeen, kun siihen aika koittaa. Meidän tulee tukea nuoria ja lapsiperheitä, mutta olen myös sitä mieltä, että yksinäisten osa on myös vaikea ja siihen tulisi löytää ratkaisuja, että ihmiset eivät joutuisi olemaan niin paljon yksin. Oletan, että tätä kautta meillä löytyy paljon hyvää yhteistyötä, kun meillä on oma hyvinvointiyhtiö, jonka kautta tuotamme sote-palvelut muuramelaisille. Ja kunnallehan jää tärkeä tehtävä terveyden edistämisessä. Ja siinä meillä on hyvät liikuntamahdollisuudet ja hyvä kaunis luonto, jonka luontoarvoja meidän tulee vaalia. Meillä on inhimillinen ote ihmisiin ja haluamme vaikuttaa siten, että kunnassa on hyvä asua. Ääni pienpuolueelle on myös osoitus demokratiasta ja siitä, että voimme vaikuttaa. Haluamme, että suvivirsi soi kouluissamme edelleen. Kiitos. Valitse KD:n ehdokas.